Hi guys, welcome back. So today we're going to be reacting on Speedy Show. I reacted on Speedy Show recently. Like, the title of the video was how to use a plastic bag, like different ways to use a plastic bag. So a subscriber of mine dropped the link beneath it that I should check this particular video. So I had to use my Google Translator to check this title, and it says a tree. So obviously it's how to use trees, right? Like different ways to use a tree. Hopefully I get to understand. Anyway, don't forget to like, comment and share. Let's check what this video entails. Hyvät Suomen ostajat. Suomen vihreä kulta on nimeltään puu. Tälle puulle on Suomessa viime aikoina yritetty keksiä uusia käyttömahdollisuuksia ja viime aikoina onkin päästy vallan loistaviin tuloksiin. Suomen laboratoriot ovat kehittäneet aivan uusia käyttömahdollisuuksia tälle Suomen vihreälle kullalle. Suomen valmistava teollisuus nimenomaan on saanut nauttia näistä keksinnöistä. On, hyvät katselijat ja arvoisat ulkomaalaiset, pystytty lopultakin luomaan puusta aivan uusi muoti. Ja tässä ensimmäinen näemme kotimaisen keksintömme puupalttoon. Tämä puupaltto on erittäin käytännöllinen. Se on, niin kuin näette, selästä saranoitu. Sen voi ottaa päälle like a shield, right? Tässä on, ei ole sarana lainkaan, eikä nappia. Sitä voi kesäaikana pitää huolettavasti auki näin. Ja talvissa aikana huolellisesti kiinni. Sepalustaa tässä ei ole lainkaan, mutta miehustaa sitäkin enemmän. Kas näin. Ja täällä hiansuuaukot ovat riittävän suuret, että hikoilu ei... ei hikoile. Ja sitten seuraavana, saanko pyytää, on myöskin tehty housuja puusta. Tässä ovatkin nämä puuhousut, mitkä kuuluvat tähän samaan yhdistelmäasuun. As a trouser? Saranointitekniikan ansiosta on liikunnasta tullut miellyttävä. Ja tässä onkin tätä sepalustaa sitäkin enemmän. Ja how do they come up with all these ideas, please? Taakse voi panna naulaamalla kiinni takataskun ja sivuille, kuten arvata saattaa, sivutaskun. Tämä saranoiden tekniikka on tämä keksintö. Oikea sarana oikeaan aikaan oikeassa paikassa tekee liikunnastanne todellakin miellyttävän näissä puuhousuissa. Ja menisimme takaisin tähän puupalttooseen, hyvät katsojat. Siis meillä on tähän asuun kuuluu myöskin oikein hyvä puuhattu, jonka voi asentaa tämän puumiehen päähän. Sopii erittäin hyvin puupäähän. Ja tähän asuun liittyy myöskin tällaiset puusilmalasit, joissa on miellyttävä rako keskellä. Näette sitä vaan sen, minkä haluattekin. Ja nimenomaan tirkistelyitä varten voitte tirkistellä koko ajan, että tarvitse etsiä erikseen tirkistelyreikiä, koska nämä reijät ovat jo valmiina päässänne. Ja tämäkin kaikki vain Suomesta. Ja tähän asuun kuuluu myöskin lisäksi vielä puurukkaset. Tässä on sisämenoaukko, tässä peukalon ulostuloaukko. Kas näin. Näillä on erittäin hyvä taputtaa operassakin, se kuuluu kauas. Ja sitten tähän asuun kuuluu tällainen puuselkäreppu, jota myöskin voi käyttää samalla kirjeluukkuna. Teemme vaan tähän pienen reijän ja kirjeet sisään. Mä voin joko ripustaa hihnasta olalle tai sitten suoraan naulata kiinni puupalttooseen, mitä tapaa viime aikoina on hyvin paljon käytetty. Näin. Tähän asuun kuuluu myöskin tämä keksintömme puusolmio, joka kiinnitetään huolottomasti tähän kesäasuun näin kaulaan tällä tavalla. Ja tämä puusolmio, se ei ole mikään kovin jäykkä, koska tässä on sarana keskellä. Sillä voi läpsytellä pitkin vahansa, koska haluaa, jos ei ole puuta tekemistä, vaikka olisi. Lisäksi tässä on kaljupäisiä varten tällainen puutukka, mikä on erittäin käytännöllinen. Voitte panna tukaan päähän, koska hyvänsä ja ottaa sen pois. Tämä on lähinnä miehiä varten tämä puuperukki suunniteltu. Siinä on tulitikkuja tai sitten ei. Tässä on tähän asuun kuuluvat myöskin puukorvaläpät. Talvikäyttöön erittäin käytännölliset. Headset. Läpät vaativat hieman isomman pään, mutta kyllähän se siitä vielä kasvaa. Ja sitten otamme nämä korvat pois ja panemme hatun tästä päähän näin. Ja sitten on meillä vielä puupäätä varten eturaivo, puuraivo ja takapuuraivo. Sitä voitte varmuuskin käyttää päässänne ja voitte tarpeen tullen kääntää myöskin takaraivon eteen ja eturaivon taakse, mitenkä vain haluat. Ja lisäksi on puusta rakennettu erilaisia ruumiin osia, kuten tässä on esimerkiksi tämä puukainalot, jotka on erittäin kätevät niille, joille kainaloita ennestään. Nämä puukainalot eivät hikoile lainkaan. Tässä on meillä
puupohkeet. And it's how serious he is explaining it for me. Naulata sukat kiinni ja ottaa pohkeet ja sukat pois yhtä aikaa ja sitten lyödä halko seinään. Sukat riippuu siinä ja kuivaa oikein hyvin. Sitten meillä on tällaisen lääketieteen ihmeen keksintö. Puu umpisuoli, jota ei tarvitse leikata, ottaa vaan korkin pois, tyhjentää näin ja panee korkin takaisin ja sinne vaan. Se on aina käyttövalmiin. That's like sausage. Puu rinat. Kansakoulun oikein pienet kauniit, mutta mikäli nämä pienetkään eivät sovi periperin sisään, täytyy voi vielä vuolemalla hieman pienentää, että saa periperin napit kiinni. Sitten on vielä tämä tuollaisia toimistoihmisiä varten olemassa sitten puu takapuoli. Kun ei valmiiksi puutunut, voitte istua kuukausitolkulla yhtä mittaa, takapuolenne ei enää puudu. Kiitoksia hyvin paljon, hyvät katselijat. Oh wait, these are funny ways. Like who would have thought? I don't know how they come up with their ideas. Like a bra, a hat, a tie, like a lot. Like it was so funny, and he was so serious explaining it. Wow, how do they even come up with such an idea? The first one was how to use plastic bag, and now this. Anyways, thank you so much for sticking around with me. I hope this entertained you, and I hope you enjoyed watching this. Let's interact on the comment section, right? What do you think about this on the comment section? And if you have more video suggestions, please feel free to drop the link on the comment section, right? I'll see you guys in my next video. Bye-bye.